Joo, hyvää aamupäivää kaikille munkin puolesta. Mun nimeni on Sanna Ahola ja mä tuun THL:stä. Mä oon sieltä samasta yksiköstä kuin Matti Mäkelä, iäkkäät vammaiset ja toimintakykyyksiköstä. Ja mä erityisesti hoidan siellä vammaisasioita. Mä oon koulutukseltani juristi ja tämä mun esitys keskittyy aika lailla nyt juridiikkaan. Ja toisaalta tämä liittyy itse asiassa aika saumattomasti siihen, mitä Matti ja Harri äsken puhuivat, eli siihen, että millä tavalla sitten tämä kumppanuus niin kun sitten tällaisen henkilöasiakkaan näkökulmasta pitäisi sitten saada toimimaan. Ja tämä esitys rakentuu sillä tavalla, että mä kerron ensin yleistä itsemääräämisoikeudesta. Sitten mä selitän lyhyesti siitä, että millä tavalla tämä itsemääräämisoikeus ymmärretään nykyään Suomessa lainsäädännön tasolla. Ja koska me ollaan nyt valtavassa murroksessa tämän asian suhteen lainsäädännön saralla, niin mä kerron tästä luonnoksesta asiakas- ja potilaslaiksi, eli siis siitä, että miten nyt sitten vastaisuudessa on suunniteltu, että asiakkaan ja potilaan itsemääräämisoikeutta toteutettaisiin palveluissa. Mä sanon vielä sen asian, että tämä mun esitys painottuu sosiaalihuoltoon, mutta suurin osa näistä asioista pätee myös terveydenhuollon puolella. Ensin ihan yleistä itsemääräämisoikeudesta, että mitä sillä ylipäätään tarkoitetaan. Tässä on tämmöinen kuva, joka esittää leijaa. Se voi ymmärtää vaikka vapautena tai se voi ymmärtää ehkä sellaisena, että on päättänyt lennättää leijaa. Miten se nyt ottaa? Mutta itsemääräämisoikeus tämmöisenä oikeudellisena käsitteenä, niin se tarkoittaa sitä, että ihmisen, kaikkien ihmisten pitäisi pystyä päättämään asioista samojen reunaehtojen vallitessa kuin muidenkin. Eli se ei tarkoita sitä, että voi päättää, että minä haluan nyt asua Eirassa tai minä haluan Audin. Ihmisillä on tiettyjä reunaehtoja kaikilla elämässään. Ei voi päättää, että menen naimisiin tuon ihmisen kanssa, jos hän ei sitä halua. Mutta ideana on siis se, että ei pitäisi olla niin, että jollakin ihmisryhmillä olisi sellaisia reunaehtoja, mitä muilla ei ole. Ja asioita, mistä pitäisi voida päättää, vaikka se, että missä asuu, miten aikansa viettää ja minkälaisia elämäntapoja tai minkälaiset elämäntavat ihmisellä on. Ja lisäksi pitäisi olla oikeus saada apua ja tukea valintojen tekemiseen, koska niin kuin tuosta äskeisestäkin puheenvuorosta kuultiin, niin monesti esimerkiksi kognitio voi olla ongelmana silloin, kun mietitään sitä, että millä tavalla se näkemys saadaan esille ihmiseltä. Ja sitten hyvin tärkeänä asiana, toisen oikeuksia ei saa rajoittaa ilman lakiin perustuvaa oikeutta. Eli semmoiset ajatukset, että ihmisen oikeuksia voisi rajoittaa vaikka sen takia, että hän asuu vaikka tietyn asumisen piirissä tai laitoksessa, niin sellaiset on lainvastaisia, sellaiset käytännöt. Sitten vielä siitä, anteeksi, mä potkin vähän näitä johtoja tästä pois, että joskus itsemääräämisoikeus ymmärretään väärin, saadaan käsittää, että ihminen voidaan jättää heitteille, mutta jos ihminen ei ymmärrä tekojensa seurauksia ja sitten voi vahingoittaa itseään, niin silloin hänelle on annettava tukea ja häntä on myös tiettyyn pisteeseen asti suojeltava. Ja kohta nähdään sitten, että millä tavalla tämä on ajateltu uudessa lainsäädännössä sitten toteutettavan. Itsemääräämisoikeus on myös ihmis- ja perusoikeuskysymys. Se ei ole itsenäinen ihmisoikeus, mutta yleensä se johdetaan oikeudesta henkilökohtaiseen vapauteen. Ja lisäksi melkein kaikilla ihmis- ja perusoikeuksilla on itsemääräämisoikeuteen liittyviä ulottuvuuksia. On vaikka oikeus yksityisyyteen ja liikkumisvapaus ja oikeus osallisuuteen. No nyt jos ajatellaan sosiaalihuollon näkökulmasta, niin meillä on sosiaalihuoltolaki ja sosiaalihuollon asiakaslaki, jotka näistä asioista säätää. Ja kun tässä oli otsikkona nyt tämä palvelusuunnittelu, niin mä sanon lyhyesti nyt näistä suunnitelma-asioista sen verran, että sosiaalihuoltolaissahan jo edellytetään, että kun tehdään asiakassuunnitelma, niin siinä huomioidaan sekä asiakkaan että sitten sen työntekijän arvio siitä, että mikä on se asiakkaan palvelujen tarve. Sen sijaan tällä hetkellä lainsäädännön pohjalta on vähän epäselvää, että mitä kirjataan sitten tähän palvelu- ja hoitosuunnitelmaan, joka sitten laaditaan siinä toteuttamisvaiheessa. Mutta siitäkin on säädetty, että se pitää laatia yhteisymmärryksessä asiakkaan kanssa. Eli kaikki tämä lähtee siitä, että asiakkaan täytyy olla mukana, aidosti mukana, kun palveluja suunnitellaan.
Ja lisäksi on säädetty tällä hetkellä, että mukana voi olla myös asiakkaan omainen tai muu läheinen. Mutta tähän pätee siis juuri se, mitä Harriet äsken sanoi, eli että tämä omainen tai muu läheinen on tuomassa esille sitä asiakkaan näkemystä, ei omaa mielipidettään siitä, että miten sen asiakkaan elämä pitäisi hoitaa. Ja sosiaalihuoltoa toteutettaessa pitää ottaa huomioon asiakkaan toivomukset ja mielipide ja kunnioittaa itsemääräämisoikeutta. Ja sitten, tämä nyt on vähän toistoa äskeiseen, jos tilanne on se, että asiakas ei pysty sitten sitä näkemystään tuomaan esille, niin tosiaan sitä on selvitettävä niiden läheisten ihmisten avulla. Ja asiakkaalla on oikeus saada tietää, mitä erilaisia palveluja on olemassa, ja se selvitys niistä pitää antaa niin, että asiakas pystyy sen ymmärtämään. Et ei riitä, että vaikka dementoituneelle vanhukselle lykätään eteen paperi, jossa kerrotaan, että on näitä ja näitä palveluita meillä, jos hän ei pysty sitä sisäistämään. Ei riitä, että vaikka sokealle asiakkaalle annetaan se tieto sellaisen nettisivun muodossa, joka ei ole saavutettava, vaan se täytyy aina tulla niin, että ihminen pystyy sen ymmärtämään. Ja lisäksi sitten on hyvä muistaa, että tosiaan asiakkaalla ja asiakkaan edustajalla on oikeus saada tietää kaikista niistä asiakirjoista, mihin se asiakkaan asia pohjautuu. Et ei voida ajatella niin, että asiakkaan asia vaan käsitellään asiakkaalta ikään kuin piilossa. Et voi jopa miettiä, että mikä on, että miten pitkälle esimerkiksi SAS-ryhmät loppujen lopulta toimii niin, että niistä ei välttämättä anneta kaikkea sitä informaatiota asiakkaalle, mihin tällä oikeastaan sit hallintolain perusteella olisi oikeus. Voi pohtia, ehkä annetaan, ehkä ei. Niin tämä oli siis tämä nykytilanne nyt. Ja nythän sitten on ollut lausunnoilla luonnos asiakas- ja potilaslaiksi. Ja tämä on nyt se iso IMO-laki, mitä on vuosikausia suunniteltu. Eli itsemääräämisoikeutta koskeva laki. Alun perin sitä valmisteltiin pitkään. Hallituksen esitys annettiin eduskunnalle 2014. Sitten hallitus vaihtui. Uusi hallitus ei halunnut sitä asiaa viedä eteenpäin ja se jäi vähäksi aikaa. No, samanaikaisesti sitten todettiin, että haluttiin vihdoin saada ratifioitua Suomessa YK vammaisten oikeuksien sopimus. Ja kun katsoi meidän nykylainsäädäntöä, niin siellä oli silloin, on vieläkin osin, mutta kehitysvammaisten osalta siellä oli lainsäädäntöä, joka mahdollisti aika hepposin perusteluin ihmisten asettamiseen tahdosta riippumattomaan hoitoon ja niin edelleen. Ja ajateltiin, että hätäratkaisuna tehtiin nyt ne muutokset sinne kehitysvammalakiin. Eli kehitysvammalaissa on nyt tällä hetkellä nämä itsemääräämisoikeutta tukevat säännökset ja myös rajoitustoimenpiteiden käyttöä sääntelevät säännökset olemassa. Että se on siinä mielessä nyt edistyksellinen. Mutta tarkoitushan ei missään vaiheessa ollut, että se jää niin kuin yhden ihmisryhmän sääntelyksi, vaan tarkoitus oli, että se koskisi koko sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Ja niinpä sitten valmistelua jatkettiin. Tavoitteena tämmöinen uusi iso laki, jonka nimeksi sitten valikoitu tässä vaiheessa asiakas- ja potilaslaki, johtuen siitä, että siihen olisi tarkoitus nyt yhdistää ne nykyiset potilaslaki ja laki sosiaalihuollon asiakkaan oikeuksista ja kaikenlaista muutakin säännöstöä, mitä on nyt olemassa. Mutta sen lisäksi sinne tuli säännökset itsemääräämisoikeuden, siis asiakkaan ja potilaan itsemääräämisoikeuden edistämisestä ja tukemisesta ja sitten rajoitustoimenpiteiden käytöstä. Työryhmä toimi tuonne viime kevääseen asti ja tosiaan se lakiluonnoksen lausuntokierros on just päättynyt. Tässä on vaan nyt semmoinen ongelma, että kuten kaikki tiedämme, niin eduskuntahan on täysin ruuhkautunut näistä sote-laeista ja ei ole täyttä varmuutta nyt, kun sitten taas hallituskausi lähestyy loppuun, että miten tässä nyt sitten päästään eteenpäin. Eli sillä varauksella kannattaa nyt suhtautua tähän, että on aina mahdollista, että me ei vieläkään tätä lainsäädäntöä saada. Mutta pitkällä ollaan siis jo, ja periaatteessa hallituksen esitys pitäisi olla mahdollista antaa nyt tämän syksyn aikana. No nyt sitten jos katsotaan, että mitä sinne uuteen lakiin nyt sitten tulisi, millä tavalla siellä niitä asiakkaan oikeuksia pitäisi huomioida, niin siellä on tämmöinen samantyyppinen yleissäännös kuin nykyäänkin, että asiakkaalla ja potilaalla on oikeus saada laadultaan hyvää sosiaali- ja terveydenhuoltoa ja hyvää asiakaslähtöistä kohtelua ilman syrjintää. Pitää kunnioittaa vakaumusta, pitää kunnioittaa yksityisyyttä, ei saa loukata ihmisarvoa. Pitää huomioida kieli- ja kulttuuritausta ja yksilölliset tarpeet, ja nämähän on tietysti asioita, mitkä on oleellisen tärkeitä esimerkiksi palveluasumisessa tai laitoshoidossa.
Ja lisäksi pitää huomioida asiakkaan etu ja lapsen etu, jos on kyse lapsesta siis. No sitten se, mikä on myös aika kiva, jos miettii tätä erilaista suunnitelmaviidakkoa, on se, että sinne lakiehdotukseen on otettu tämmöinen selkeä ajatus siitä, että meillä on yksi asiakassuunnitelma, joka laaditaan sosiaalihuollossa. Ja sen lisäksi on sitten näitä erilaisia toteuttamissuunnitelmia. Eli esimerkiksi sosiaalihuollon toteuttamissuunnitelma palveluyksikössä ja sitten kaikenlaisia tutkimus- ja hoito- ja kuntoutussuunnitelmia. Näinhän on nytkin siis kyllä niin kuin tilanne todellisuudessa, mutta lainsäädännön tasolla se ei ollut kovin selkeä. No nyt sitten semmoinen selkeä ero nyt sitten siihen, että miten niitä suunnitelmia on tähän mennessä käytetty, niin olisi semmoinen, että suunnitelmat pitää edelleen, tai siis jos tämä tulee voimaan, ne pitää edelleen laatia yhteisymmärryksessä asiakkaan kanssa, mutta sen lisäksi siihen suunnitelmaan pitäisi aina, kun katsotaan se millään tavalla tarpeelliseksi, niin kirjattava ne keinot, joiden avulla itsemääräämisoikeutta voidaan edistää. Ja toisaalta rajoitustoimenpiteiden käyttöä vähentää tai välttää. Eli jo siinä suunnitteluvaiheessa pitäisi miettiä esimerkiksi semmoisia asioita, jos meillä on vaikka asiakas, jolle nyt suunnitella vaikka asumisen palveluja. Pitäisi miettiä, että mikä olisi semmoinen asumisen palvelu, jossa se asiakas parhaiten pystyisi toteuttamaan sitä itsemääräämisoikeutta. Jos on asioita, joiden takia voidaan olettaa tai on aikaisemmin jouduttu rajoittamaan sitä asiakasta, niin sitten voi miettiä, että mitkä olisi sellaiset toimenpiteet, mihin voitaisiin ryhtyä, että nyt ei tarvitsisi. Ja nehän voi tietysti olla sitten vaikka minkälaisia ne toimenpiteet, ei mennä niihin nyt sen tarkemmin, mutta mä voin esimerkkinä siis vaan sanoa, että jos esimerkiksi on levoton asiakas, jota usein joudutaan sitten vaikka eristämään tai mitä nyt ikinä, niin jos tämä asiakas vaikka rakastaa luontoa, rauhoittuu metsäkävelyllä, niin on järkevää, että sitten tämä kirjataan sinne suunnitelmaan, jotta se tiedetään sitten siinä palvelun jatkuessa. Tämä nyt on hyvin yksinkertaistettu esimerkki, mutta tämän tyyppisiä asioita, eli ennakointi on tässä isossa roolissa. No sitten samantyyppisiä asioita olisi edelleen kuin mitä nyt, eli asiakkaalla on oikeus saada tieto toimenpidevaihtoehdoista nyt ja näin olisi jatkossakin. Mutta tässä on myös viety pidemmälle sitä ajatusta, että millä tavalla se asiakas sitten ymmärtää sen asian. Eli asiakkaalle pitää järjestää riittävä tuki asian ymmärtämiseksi. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että nyt jos sitten meillä on henkilö, joka ei ymmärrä niitä toimenpidevaihtoehtoja, niin voi olla, että hänelle pitää järjestää esimerkiksi kuvakommunikaation avulla se asia, tai selittää se asia vaikkapa kuvakommunikaation avulla, tai jollain muulla tavalla, jonka hän pystyy ymmärtämään. Tai sitten meillä täytyy olla joku hänelle läheinen henkilö, joka pystyy sen asian selittämään hänelle niin, että hän ymmärtää. Tai että nähdään se vaiva, että tuodaan siinä esille niin kuin syy-seurausketjuja esimerkiksi. Monille ihmisille voi olla, jos on kognition ongelmia, voi olla vaikea ymmärtää, että tästä seuraa tätä ja tuosta seuraa tota. Että tätä tuotaisiin näkyväksi. Eli ikään kuin laajennettaisiin sitä, että millä kaikilla tavoin asioita ihmisille selitetään. Ja sitten, jos palataan siihen asiakassuunnitelmaan, niin siihen olisi sitten kirjattava myöskin se, että onko asiakkaalla tämmöistä tuen tarvetta, ja jos hänellä on, niin ketä olisi sellaisia henkilöitä, jotka pystyy hän tarvittaessa tukemaan. Sitten tämä asiakkaan, laillisen edustajan ja läheisen tiedonsaantioikeus, eli just tämä oikeus saada tieto asiakirjoista, niin se on tähän mennessä koskenut asiakasta itseään ja hänen laillista edustajansa. Mutta että nyt jos sitten meillä olisi tämmöinen rakenne, että ihmisellä saattaa olla semmoisia tukihenkilöitä, jotka auttaa häntä siinä päätöksenteon tuessa, niin silloinhan näillä henkilöillä pitää olla tieto siitä, että missä mennään. Kohta katsotaan, että mistä ne tukihenkilöt tupsahtelee sitten. Mutta tällaisella nimetyllä tukihenkilöllä ja sitten lähiomaisella niin voisi olla tietyissä tilanteissa oikeus saada tieto myös niistä asiakirjoista, jotka olisi muuten salaisia. Eli käytännössä laajennetaan sitä tiedon saajien piiriä sillä tavalla, että siihen tulisi mukaan myös ne ihmiset, jotka auttaa asiakasta siinä päätöksenteossa, vaikkei he sattuisi sitten olemaan laillisia edustajia. No sitten olisi edelleen tämä sama säännös kuin aikaisemminkin, eli kun sosiaalihuoltoa toteutetaan, pitää ensisijaisesti huomioida asiakkaan toivomukset ja mielipide ja kunnioittaa sitä itsemääräämisoikeutta.
tässä ei ole sinänsä mitään uutta. Eli niin kuin nyt, niin tulevaisuudessakin pitäisi huolehtia aina siitä, että asiakas pystyy osallistumaan siihen palvelujen suunnitteluun ja niiden toteuttamiseen ja ylipäätään kaikkeen siihen hänen sosiaalihuoltoonsa. Että se ei saisi, tai sanotaan nyt näin, että totta kai sosiaalihuollosta päätöksen tekee esimerkiksi sosiaalityöntekijä, että se viimekätinen päätäntävalta on siellä, mutta niiden päätösten pitäisi aina perustua siihen, että asiakas on voinut osallistua ja että asiakas tai asiakkaan edustaja tai läheinen on voinut tuoda ne tiedot, jota tarvitaan, jotta se asiakkaan sosiaalihuolto olisi sellaista, että hän siitä oikeasti hyötyy ja että siinä voitaisiin kunnioittaa niitä hänen omia toiveita ja omia elämän arvoja. No sitten tässä, anteeksi, mä vilkasen kelloa vielä. Tässä lakiluonnoksessa on rakennettu aika pitkällinen konstruktio nyt siihen, että mites me nyt sitten käytännössä tehdään, jos on henkilö, joka ei ehkä pysty itse tekemään niitä päätöksiä, itse kertomaan, että millä tavalla hän itsemääräämisoikeuttaan nyt sitten toteuttaisi. Eli lähtökohta on siis se, että jos asiakas ei pysty suunnittelemaan nyt sitä sosiaalihuoltoa tai terveydenhuoltoa, niin kuin sillä tavalla osallistumaan siihen, niin silloin hänellä on oikeus saada tukea. No sitten, jos meillä on henkilö, joka ei pysty ottamaan kantaa, vaikka hänellä olisikin tämmöistä tukea, niin silloin pitää noudattaa asiakkaan tekemää hoitotahtoa. Ja tätä hoitotahtoasiaa on tässä niin kuin tässä lakiesityksessä viety vähän niin kuin eteenpäin nykyisestä. Eli siis siinä on semmoinen ajatus, että jos mä nyt vaikka sairastuisin Alzheimeriin ja mä tietäisin, että vastaisuudessa mä en tule enää pystymään tekemään päätöksiä siitä, että millä tavalla mä haluan asua tai että minkälaiset asiat mulle on erityisen tärkeitä, mitä mä vihaan. Mä en pysty tuomaan esille niitä asioita, joita mä saisin tuoda esille, jos mä olisin vielä ihan toimintakykyinen. Niin nyt on ajatuksena se, että asiakas voisi tai henkilö voisi etukäteen sillä hoitotahdolla tuoda paitsi esille sen, että haluaako esimerkiksi sitten elvytystoimia tai mitä nyt sitten ikinä haluaakaan, mutta hän voisi myös tuoda esille ainakin toiveina sellaiset asiat, joita hän normaalioloissakin toisi esille, jos hänelle tehtäisiin jotain päätöksiä. Eli käytännössä meillä olisi niin kuin valmiina ainakin tietyissä tilanteissa sellainen dokumentti, josta me katsottaisiin, että okei, että nämä on tämän ihmisen arvot, nämä on tälle ihmiselle tärkeät asiat. Tällä tavalla hän toivoo, että me toimitaan, jos hänellä menee hermot. Vaikka nyt, mitä nyt ikinä sitten onkin. Eli jos meillä olisi asiakas, joka ei pystyisi ilmaisemaan mielipidettään, vaikka olisi tämä tuki järjestetty, niin silloin pitäisi tarkistaa, että onko sitä hoitotahtoa, koska siellä voisi olla sitten sitä arvokasta tietoa, jota käytettäisiin. No sitten, jos ei ole sitä hoitotahtoa, kun eihän nyt tietenkään läheskään kaikilla ihmisillä sitä ole, etenkään semmoista, missä olisi tarkemmin otettu kantaa tämmöisiin asioihin, ihan jo siitäkin syystä, että kaikki ei tiedä, että tämmöistä voisi tehdä, ja toisaalta taas monestihan nämä tilanteet voi tulla ihan yllättäen. Ihminen vaikka vammautuu jossain, saa aivovamman, niin ei sitä nyt välttämättä ole tullut ajatelleeksi, että näin voisi käydä. No, niin sitten täytyy sitten selvittää, että mikä vaihtoehto parhaiten vastaisi asiakkaan tahtoa. Ja sitten lähdettäisiin kuulemaan niitä omaisia ja muita läheisiä. Eli sitten mentä siihen tilanteeseen, minkä Harriet nosti esille, eli kun me ei saada selville sitä asiakkaan tahtoa, niin me kysytään niiltä läheisiltä ihmisiltä, että mitä hän tämä ihminen olisi tahtonut, millä tavalla hän on elämänsä elänyt, mikä voisi olla hänen tahto. No sitten on vielä mahdollista, että se asiakas on siinä hoitotahdossaan ilmoittanut, että sitten kun mä en enää pysty, niin sitten tämä henkilö kertoo. Eli mä laittaisin vaikka niin, että, että sitten kun mä en enää saa mitään sanottua, enkä pysty koherentisti päättämään, niin sitten kysytte mun siskolta. Mutta nimenomaan mun siskolta, ei mun mieheltä, vaikka tällä tapaa. Niin sitten totta kai mennään kysymään nimenomaan siltä siskolta. No sitten, jos ei ole nimetty ketään tiettyä henkilöä, vaan on just tämä tilanne, että ei saada selville, mikä asiakkaan tahto, ei ole hoitotahtoa, on isot määrät läheisiä tai useita läheisiä. Niin, sitä voi syntyä se tilanne nykyäänkin, että yksi sisko haluaa yhtä ja toinen sisko haluaa toista ja tästä sitten kiistellään, että millä tavalla pitäisi toimia.
niin silloin se pallo siirtyy sitten sille tässä tapauksessa sosiaalityöntekijälle tai siis sille ammattihenkilölle, jonka täytyy sitten mahdollisimman objektiivisesti arvioida niiden tietojen perusteella, mitä hänelle on tullut, että mikä sitten olisi se asiakkaan etu. Ja tässä on nyt vielä vähän eritelty sitä, että mitä se tuettu päätöksenteko, eli se mitä se tukihenkilö siinä tekisi, niin minkälaisia asioita se voi tarkoittaa. Eli se voi olla just vaihtoehtojen esittelyä. Tuettua päätöksentekoahan ei harjoiteta pelkästään siis silloin, kun tehdään vaikka palvelusuunnitelmaa. Sitähän voi vaikka ihan arkipäivän tilanteessa harjoittaa. Että voi miettiä, että tuettua päätöksentekoa on sekin, että minkä näistä paidoista haluaisit tänään pukea päällesi, jolloin ihminen voi tehdä päätöksen siitä, mikä se niistä oli. Ja silloin se tukeminen olisi se, että tuodaan esille niitä esimerkkejä. Ja sitten just tämä syy-seuraussuhteiden selittäminen, joka monesti on semmoinen, joka auttaa ihmisiä hahmottamaan, että mistä on kysymys. Ja niin kuin totesin, niin tukea voi tarvita erilaisissa asioissa. Voi olla pienet arkipäivän asiat ja sitten voi olla just tällaiset isommat sosiaali- tai terveydenhuoltoon liittyvät asiat. Ja sitten voi olla taloudelliset kysymykset. Ja taloudellisissa kysymyksissähän sitten usein on henkilöllä edunvalvoja, että ne ei välttämättä sitten niinkään tule tässä esille. Ja se idea tässä koko rakennelmassa on se, että vaikka henkilö ei pystyisi itse päättämään, niin se ei tarkoita, että voidaan lähteä päättämään niin kuin automaattisesti hänen puolesta, vaan että siinä olisi kaikenlaisia näitä keinoja saada, vähän niin kuin uusiakin keinoja saada selville se, että mitä se ihminen oikeasti haluaisi. No tästä jo vähän olikin puhetta, eli siis ihminen voi nimetä sen tukihenkilön etukäteen ja tukihenkilö sitten osallistuu siihen päätöksenteon tukemiseen, mutta ei tee siis päätöksiä sen asiakkaan puolesta. Et se puuttuu tästä konstruktiosta. Ja vielä, tämä on nyt kertaus tuosta äskeisestä, että jos sitä tukihenkilöä ei ole, niin sitten voi olla laillinen edustaja, lähiomainen tai muu läheinen henkilö, joka osallistuu päätöksenteon tukemiseen. Monestihan voi olla sillä tavalla, että jos on vaikka iäkäs ihminen, joka on pitkään asunut jossain laitoksessa tai palvelutalossa, niin voi olla, että se ihminen, joka parhaiten pystyy tulkitsemaan sitä tahtoa, onkin esimerkiksi työntekijä. Se ei välttämättä ole omainen. Toisaalta sitten taas omainen voi tuoda tietoa sieltä historiasta, jolloin sitten taas ehkä saadaan toisenlaista näkökulmaa siihen, mitä ihminen ehkä haluaisi. No se, mikä tässä järjestelmässä on semmoinen, tai tässä ehdotetussa järjestelmässä on suuri ongelma, on se, että tähän ei ole varsinaisesti luotu mitään sellaista rakennetta, mitä voitaisiin hyödyntää. Eli käytännössähän tämä perustuu vapaaehtoisuuteen. Eli henkilö voi nimetä jonkun tukihenkilön ja sitten todetaan toisaalta, että jos asiakas tarvitsee sitä tukea jossain tilanteessa, niin paikalla olevan sosiaali- tai terveydenhuollon ammattihenkilön pitää huolehtia siitä, että se tukeminen tapahtuu asianmukaisesti. Eli just kaivella sitä hoitotahtoa, etsii niitä tukihenkilöitä ja niin edelleen ja niin edelleen. Mutta missään ei sanota, että mistä sä niinku tilaat tämmöisen tukihenkilön. Ja siinä laissa ei ole varattu myöskään mitään varsinaisia resursseja tähän. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että sen henkilön, joka toimisi tukihenkilönä, niin pitäisi, jos hän vaikka asuu kaukana, pitäisi tulla paikalle omalla kustannuksellaan. Tässä ei ole niinku mitään sellaista rakennetta, joka ikään kuin helpottaisi sen asian toteuttamista. Toisin kuin esimerkiksi edunvalvonnassahan on kuitenkin, siitä maksetaan palkkio ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja toisaalta, kun sanotaan, että sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilön pitää huolehtia tukemisesta, vaikka ei olisi tukihenkilöitä ja muita, niin sitten voidaan kysyä, että millä tavalla hän sen siinä tilanteessa sitten tekee. Että ryhtyykö hän niin kuin itse sitten tulkitsemaan, googlettaako hän jonkun vaihtoehtoisen kommunikaatiotavan. Se ei silleen oikein tästä käy ilmi. Mun oma henkilökohtainen epäilykseni on se, että tämä johtuu siitä, että hallitusohjelma kielsi luomasta uusia velvoitteita kunnille, mutta käytännössähän tämä kuitenkin tarkoittaa sitä, näin myös tulkitsen, että se ammattihenkilöhän joutuu tietenkin käyttämään työaikaansa siis tähän päätöksenteon tukemiseen. Se on sinänsä ihan hyvä asia, mutta kyllähän se pitäisi resursoida ja sitten siihen pitäisi luoda jonkinlainen rakenne. Tämä on nyt tämmöinen henkilökohtainen, ei THL, vaan henkilökohtainen kritiikki niin sitä kohtaan, että ajatus on hyvä, mutta toteutus olisi vaatinut jonkinlaisen rakenteen ja jonkinlaiset resurssit toimijakseen. Rauha katsomaan merkitsevästi, mikä onkin aivan oikein, koska minulla on 2 minuuttia aikaa ja minä olen yhteenvedossa. Eli jos vielä vedetään yhteen näitä pääpointteja,
niin tässä luonnoksessa uudeksi asiakas- ja potilaslaiksi on pyritty selkiyttämään sitä, että mikä on mikäkin suunnitelma nyt sit sosiaali- ja terveydenhuollossa ja toisaalta, että minkälaisia asioita sinne tuodaan sit liittyen tähän itsemääräämisoikeuteen. Sitten on hyvä muistaa, että nämä säännökset, joissa velvoitetaan kunnioittamaan ihmisen itsemääräämisoikeutta sosiaali- ja terveydenhuollossa, ne on jo olemassa. Mutta mitään kovin selkeää niistä ei ole säädetty tähän mennessä. Eli tässä lakiluonnoksessa on pyritty tuomaan entistä selkeämpiä säännöksiä siihen, että miten niissä prosesseissa se henkilön mielipide ja ne hänelle tärkeät asiat ja elämänarvot saadaan esille. Mutta kovin konkreettiselle tasolle luonnos ei yllä etenkään siinä, että miten sitä päätöksenteon tukemista käytännössä toteutetaan. Kiitos. Kiitos Sanna. Oviasia vähän aikaa. Olisiko kysymyksiä nyt Sannalle esittää? Yhteen olisi aikaa. No mä kysyisin Sanna sulta semmoisen kysymyksen, että kun sä toit tuossa hoitotahtoakin esille, niin kuinka tärkeänä sä pidät, että asiakkaalla on se hoitotahto tehty? Hei, olkaa vielä vähän aikaa paikalla. Niin että asiakkaalla on tehty hoitotahto. Kyllä se mun mielestä on tärkeää, että se on tehty, mutta se on myös tärkeää tietysti ymmärtää, että mitä kaikkea se hoitotahto voi tarkoittaa. Et se on hyvä hahmottaa se, että sinne voi tuoda esille erilaisia asioita. Et kyse ei ole vaan sitten siitä hoidon rajaamisesta, vaan kyse voi olla muistakin asioista. Ja toinen tärkeä asia muista on se, että ihminen ei voi sillä hoitotahdolla päättää enemmän kuin hän voi muuten päättää. Et sen verran, kun me voidaan nyt tällä hetkellä päättää meidän hoidosta vaikka nyt terveyskeskuksessa, niin samalla tavalla me voidaan siitä päättää sillä hoitotahdolla, ei enempää eikä vähempää. Et se on hyvä muistaa. Kiitos.